Moikka kaikille! Tässä lyhyessä opasvideossa näytän, miten voit piilottaa viimeksi nähty ja paikalla tietosi Telegramissa. Avaa ensin Telegram-sovellus ja mene päänäkymään. Napauta valikkokuvaketta vasemmassa yläkulmassa ja valitse sieltä Asetokset. Valitse seuraavaksi yksityisyys ja turvallisuus ja sen jälkeen kohta viimeksi nähty ja paikalla. Tässä voit valita, kuka näkee tilasi. Valitse ei kukaan, jos haluat piilottaa sen kokonaan, tai yhteystietoni rajattua näkyvyyttä varten. Voit myös lisätä poikkeuksia, jos haluat sallia tai kieltää tilasi näkymisen vain tietyiltä henkilöiltä. Ja siinä se! Tilasi on nyt piilotettu. Muista tykätä videosta ja tilaa kanava saadaksesi lisää Telegram-vinkkejä.